Tasi EM-turnauksen toistaiseksi tärkeimmässä ottelussaan Espanjan. Ottelun panos näkyi hermostuneisuutena Suomen pelissä. Suomen jatkopaikan kannalta erittäin tärkeä ottelu Espanjaa vastaan alkoi pirteästi ja syöttöpelin paranemista väläytti Jiri Hänninen ässällään. Espanja kuitenkin otti avauserän pian haltuunsa, osin Suomen helppojen virheidenkin ansiosta, ja vei avauserän 25-21. Espanja löysi jujuttamalla tilaa lattiasta ja napsi pisteitä sitten useampaan otteeseen, mutta koneetaan käynnistelleen Suomen otteet paranivat, otti johdon, piti sen ja erä Suomelle 25-19. Kolmannessa erässä Suomen ongelmat syöttöpelissä alkoivat taas näkyä ja erä oli aaltoileva. Parhaimmillaan loppuun asti kamppailut tilanteet pitivät eron Espanjaan siedettävänä, kuten Voitto Köykkä ja Aleksej Zbankov tässä näyttävät. Espanjalle kuitenkin kolmas erä lukemin 25-21. Neljännen erän lopussa Suomi otti 2018 johdon tämän pallon päätteeksi, mutta Espanja nousi tasoihin ja ohi. Erä Espanjalle 25-23 ja ottelu 3-1. Suomen saldo alkulohkossa toistaiseksi 1 voitto ja 3 tappiota. Vielä eivät jatkosaumat täysin menneet. Suomi kohtaa vielä huomenna Ukrainan ja tässä lohkossa on mahdollista, että sekä Kroatia että Ukraina jäävät Suomen taakse, jos Suomi huomenna voittaa, mutta se vaatii myös sitten apuja muilta joukkueilta ja sopivaa ristiin pelaamista, mutta Kirves ei siis vielä kaivossa ole. Timo Tolvanen, kyllä se vaisu tunnelma vähän jäi. Suomi ei yltänyt tänään parhaimpaan ottelunsa tässä turnauksessa. Oi Pertti Keinonen, että harmittaa, että se nyt tuli se ehkä se heikoin peli tähän mitään on, mutta se jännitys varmasti siinä nyt jollain tavalla puski läpi ja me ei saatu missään vaiheessa semmoista rentoa meininkiä. Hyvin ajoittain se oli niinku käynnissä, mutta kyllä se kuvastaa kaikki nyt peippien hakemiset, hyvien torjuntatilanteiden hyödyntäminen, että me ei saatu niinku heidän laitahyökkäämistä millään tavalla tänään haltuun ja ne oli kuitenkin ihan selkeitä tilanteita ja me ei oltu ihan raikkaammillaan tänään, että vaikka oli lepopäivä alla, mutta mun mielestä se jännitys teki tuohon nyt sen, että me ei päästy omaan pelin päälle.